Siitä kivaa, että sitä pystyy rätilemaan pioset pitkänsä puuttuu. Noin 3 paaria painetta, niin tämmöisessä sammuttimessa on 15 paaria painetta. Mutta nämä on tehty keskulli siinä sammuttimet, niin kannattaa jonnekin eteisen kaappiosta. Ja mittari on vihreällä, niin hyvin todennäköisesti se sammutti on käyttökunnossa. Silti suosittelen tuomaan semmoinen parin vuoden välein ammattiliikkeeseen, sammutinhuoltoliikkeeseen, sammuttimen tarkastukseen. Se ei monta euroa maksa ja sit se on ainakin varmaa, että jos teillä joskus se ikävä tilanne sattuu, niin teillä on tuttu, niin harjoitelkaa aina kun te pystytte, koska se on paljon helpompaa siinä kriisitilassa. Älkää kerran niin kuin potkaisee, että jos pidät millä jatkaa sitä sammutusta. Elikkä ollaan huomattu alkupalo, haetaan sieltä paikasta, minkä te tiedätte kotona, missä se sammutti sijaitsee, haetaan se, otetaan sokka irti, se kannattaa ottaa aika lähellä sitä alkupaloa, ettei käy niin, että te painatte kahvaa 4 kertaa siinä mattalla vahingossa. Tullaan siihen lähelle, otetaan tukeva ote letkun päästä, painetaan kahvat kokonaan alas ja sammutetaan tulipalo, ja kun liekit on hävinnyt, nostetaan kahva ylös. Väline on sammutuspeite. Kuinka monet löytyy kotoa sammutuspeite? Hyvä melkein kaikilta, ja jos se jollakin on, niin tuolla sisällä saa tänään edullisia sammutuspeitteitä. Ehkä pikkasen puhtaampi toivottavasti, että sitten kannattaa myyjällä valittaa, jos on tämmöinen, tällä on jo harjoiteltu. Mikä on oikea koko sammutuspeitteisiin, niin se on 120 kertaa 180. Pienemmät on liian pieniä, isommat on liian isoja. Eli tämän kokoinen sammutuspeite on punttitanko käsissä ja taitetaan tonne kädet tonne alle. No, sit kun tulee se paniikki, niin miten siellä palokunnassa sanottiinkaan, että miten se piti taittaa? Ei ole väliä, jos ette muistaa, että se piti noin taittaa. Se voi heittää tuohon ylittekin, käsien ylitte, jos kuhan vaan ne on peitossa. Lähestytään sitä kohdetta. Ei taas lähdetä 10 metrin päästä viiloutumaan minnekään. Siinä tulee taas nenä kipeäksi ja ei saada aikaiseksi. Tullaan tähän viereen, suojataan ne kädet. Suojataan naama, viedään rauhallisesti peite sen palavan kohteen yli. Ja jätetään se siihen ja palokunta varmistamaan, että se on sammunut. Vaarallisin tässä on se yleensä, että ihmiset vaikka rasvakattilan tai kynttilän sammuttaa näin. Ja sitten niillä tulee semmoinen uteliaisuus, että onnistuu sen. Ja sitten se palaa se tulo ja sitten soitto palokunnalle. Ja toinen asia tässä on, kun tuodaan se varovasti tuohon päälle, että tässä vaiheessa pitää sitten olla varmuus siitä, että uskallatte viedä loppuun asti sen alkusammutuksen. Se on vaarallisin, että jos te rupeatte tässä empimään ja sitten tulee tämä intiaanisavu. Elikkä ollaan huomattu, on se nyt vaikka niitä tuikkukynttilöitä, mitkä on äärimmäisen vaarallisia jouluaika, kun niitä laitetaan 20 siihen vierekkäin palaamaan, niin äkkiä siitä tulee semmonen, että se steariini rupeaa koko alueen palaamaan. Huomataan, että tämmönen on sattunut, tullaan siihen taas viereen, mistä on turvallista, taitetaan ne kädet suojaan, suojataan se naama ja viedään rauhallisesti siihen päälle ja jätetään se siihen. Ja soittopalokunnan, niin ne vie sen telkkarin tai muut sitten saman ja uloskin.
nämä on helppoja, mutta näissä pitää olla taustalla sitä harjoittelua sen takia, että pystyt olemaan siellä kotoa rauhallisia. Jos te rupeatte sähläämään, niin ei mistään tule mitään tästäkään. Nyt on jo kyberiä, painelmalaite on. Tässä on joku... Oh, ne on haalari. No. Huppu. No, pyöräilyhuppu. No, joo, tommonen mullakin on. Just tällainen kauluksella. Joo. Tuleeko se joku vyökiivo? Siis tota joo. Joo, siis meillä joo. Ei mitään semmoista erillistä. Joskus on ollut palovyökiivoa. Niin mä oon joskus nähnyt sen. Kun vielä täältä kulkee ilman läpi. Joo. No armeijassa on ollut päässä tommonen. Sitten on niinku me tupin jäneen. Siellä on. Joo. Joo. Kun laitetaan niin... Kun tää on naksahtanut, niin sit se on täyty ite niinku imasta, niin sit se lähtee täältä. No nyt. Kypärä. No niin on. Minkälaiset kuntotaso alkaa olemaan? Haulamaan. Mistä ihmisillä pitää lyödä? Eikö se siitä? Siitä kun vähän tänne päin vielä tulee piteen. Voi kertoa ylöä pientä. Ovesta 2 minuuttia aikaa tätä. Se teet aika nopea. Siinä on niin, niin mennään rappusi ylös. Nyt joo, joko riittää hengittämisen kanssa. Mieli. Nyt sit taas pystyy niinku tuolla. Normi. Ei tarvii yhtään voimakas yritysleskistä. Mä kävelen ihan vaan rappusille, jos sitten kannetaan kahta lehtiä.